Se on Suomi, terve. Tällä kertaa maistellaan taas näitä Mixologin lähettämiä tuotteita. Nyt on tämmönen Novo Fogo Chameleon. Ja 43% katsaka on kyseessä, eli tämmönen brasilialainen sokeriruokotisle. Joo, Mixologi on kirjoitellut, että tynnyrissä hieman kypsytetty katsaka, koska katsaka on aina brasilialaista, kypsytään sitä myös erikoisissa paikallisista puulajeista valmistetuissa puutynnyreistä, joita ei muualta maailmasta löydy. Tässä pitäisi olla hieman vaniljaviitteitä ja tosiaan tuo tammitynnyri. Tämä on ilmeisesti jonkunlainen semmoinen blendi tämä Novo, hetkinen, onko tämä nyt Novo Fogo Chameleon versio. Niin tuo Chameleon on se versio tosiaan, joo. Tätä on niinku pidetty tammitynnyrissä vuosi, joka tarkoittaa, että se on just sopivan pitkä silloin, että se tulee sinne hyvä miksa, semmoinen sekoittuvuus. Mutta sitä silti tulee sademetsän ja sokeriruon funkki on siinä mukana. Tässä olikin hasselpähkinen makua sun muuta. Makeaa ja tuommoista mausteisuutta, yrttiä, sitrusta. Ja tosiaan tiki-drinkeissä ja jossakin aperitiiveissä tätä käytetään. Baari Mikon hyvä ystävä on tämmönen juoma. Elikkä siis varmaan harvemmin käytetään tämmösiä niinku suorana maisteluun. Joo, 43%. Tuoksu on tämmönen rommimainen. Kyllä sitä huomaa helposti ton sokeriruokoperusteisuuden. Aika miellyttävä makuinen, semmonen varsin helposti juotava. Tosiaan on melko monenlaista makua tässä. Tuo sokeriruoka on kyllä maustakin selvitettävissä. Mutta semmonen hedelmäisyys tosiaan, niin semmonen viidakkomaisuus tulee niinku mieleen. Läheskään sillä jarrupölyt käsistä irti. Pitäisi käyttöautoa tehdä vähän jarruremonttia. Tänne, niin ei ollut hääviä hommaa. Mutta. Ai ai ai. Kurkusta lähti ainakin jarrupölyt. Tämä oli suorastaan hyvä makuinen, ei ollut paha makuinen. Joo. Katsokaa. On hyvää. Joo, ei ollut pahaa. 0-5. Ja Mixologille kiitokset. Käykääpä kanavalla. Seuraava kerta. Morjes.